Kotitaloudessa saa muussa kuin myyntitarkoituksessa valmistaa viiniä ainoastaan tuoreista tai kuivatuista hedelmistä, marjoista, raparperista, rypäleistä ja muista kasvin osista, ei kuitenkaan viljasta, juureksista tai näistä valmistetuista tuotteista. Valmistuksen tulee tapahtua yksinomaan käymisen avulla ja siten, että sanotut valmistusaineet tai niiden käymisen yhteydessä syntyneet maku- ja aromiainekset ovat juomassa selvästi havaittavissa. Tämä laki on tullut voimaan ensimmäisenä päivänä lokakuuta 1990. Tänään ajattelin kertoa hieman viinin pullotuksesta ja varastoinnista sekä antaa neuvoja viinivalmistuksessa mahdollisesti ilmeneviin ongelmiin. Hei hei, vai ongelmiin? Eikös kotiviinin valmistuksen pitänyt olla helppoa? Niin, todellakin. Vaikka kotiviinin valmistus onkin melko yksinkertaista, pieniä ongelmia voi esiintyä ja näytänkin, mitä silloin pitää tehdä. Mutta katsotaanpa ensin hieman pullotusta. Tässä käymissangossa meillä on Moselviini, jonka teimme ensimmäisessä jaksossa. Se on nyt esikypsynyt ja valmis pullotettavaksi. Näyttää hyvin kirkkaalta, eikä vaan ole tullut tehdyksi jotain väkevämpää. Ei, no ei suinkaan. Tästä on sakka pois ja sen on annettu esikypsyä huoneenlämmössä 10 päivää. No miksi pitää pullottaa? Miksei sitä voi ottaa suoraan sangosta? Viinin pullottaminen on itse asiassa hyvin tärkeää. Voisit tietenkin ottaa sitä suoraan sangosta, jos sulla olisi esimerkiksi juhlat ja koko määrä olisi tarkoitus juoda kerralla. Eli laakista koko sanko, mutta ilmeisesti sellaisia juhlia ei nyt ole näkyvillä. No, pullotettua viiniä on tietysti helpompi käsitellä, eikä tarvitse pelätä viinin happanemista, kun se joutuu kosketukseen ilman ja hapen kanssa. Jos olet joskus jättänyt viinipullon ilman korkkia muutamaksi päiväksi, niin sä tiedät, että minkälaista se sitten on, kun sitä yrittää juoda. Ja pullotusta varten tarvitsemme korkkeja, pulloja, lapon, korkituslaitteen, etikettiä ja kapsyylejä. Ehdottoman olennaista tässä vaiheessa on puhtaus. Siksi suosittelen kaikkien pullotuksessa käytettävien tarvikkeiden desinfiointia ja huuhtelua lämpimällä vedellä. Astianpesuaineiden käyttöä en sen sijaan suosittele, koska niistä voi jäädä makua. Kaikki tämä liottaminen ja huuhteleminen olisi varmasti parempi tehdä kylpyhuoneessa, koska tähän tarvitaan niin paljon vettä. Olet aivan oikeassa. Sen takia olenkin tehnyt sen jo etukäteen. Aha, hyvä. Ennen pullotusta on vielä käsiteltävä viinipullojen korkit. Ja korkit laitetaan lämpimään veteen noin 1,5 tunniksi. Ja seuraavaksi siirrymmekin mielenkiintoiseen vaiheeseen, eli pullotusvaiheeseen. Joo. Ja sä ootkin näköjään laittanut jo pullot siististi asiallisesti sinne. Mä oon laittanut osan tänne, joo. Joo. Sitten meillä on tää lappu taas tässä, josta saadaan tää viini valumaan sinne pulloihin. Ja tärkeää on se, että tää toinen pää on korkeammalla, jotta tää homma käy. No. Ja sitten jätät 5 senttiä suunnilleen tyhjää aina. No minkälaisia pulloja kannattaa käyttää? No ikään siinä kuvassa on just sen näköisiä pulloja, jotka on parhaita. Eli nämä? Lasisia ja joko kirkkaita tai vihreitä. Ja sitten Hanna, oot tarkkana. Mä imasen täältä viinin liikkeelle ja mä voin vaikka huutaa hepsit, kun sun pitää päästää irti se lukko. Joo. Ja 5 senttiä jätetään tyhjäksi jokaisen pullon. Okei. Heb. Noin. Komeesti onnistuu. Tämä täyttäminen menee aika hyvällä vauhdilla. Tähän saakka, kunnes... Onko sulla siellä lukko päällä? Ei. Jostain syystä se ei tule. Se ei nyt jostain syystä tule ja jostain syystä se on tukossa, mutta nyt se lähti taas liikkeelle. Eli hätä ei ole tämän näköinen, me saadaan se ensimmäinen pullo ihan hetken kuluttua täyteen. Siellähän on jo 0,5 litraa tätä meidän yhdessä tekemää viiniä. Joo. Ja nyt se 5 senttiä täytyy jättää tuolta. Joo, siinä on se lukko, niin... Silloin ei tarvitse ruiskia pitkin lattioitakaan. Ja toinen. Hyvä. Nyt kaikki pullot on täytetty ja voimme aloittaa korkituksen. Joo. Tässä on korkituslaite. Hyvin yksinkertainen ja kätevä. Näppärä just tähän touhuun. Eli 2 osaa ja korkki siihen paikalle ja sitten painetaan tiukasti. Tämä homma kannattaa tehdä lattialla, koska silloin alusta ei lähde liikkeelle. Pöytä voi lähteä liikkeelle. Joo. Näin me saatiin ensimmäinen korkki paikalle. Se jäi vähän vajaaksi. Se on ehkä pullottajasta kiinni, mutta... Se voi olla. Tai korkittajasta kiinni.
Tätä pulloa ei kannata yrittääkään. Liikaa viiniä, sä voisit kaataa sieltä vähän. Mä unohdin sen 5 senttiä, joo. Sä unohdit sen 5 senttiä siitä näköjään. Ja mä jatkan tätä puuhaa täällä. Näitä korkeuslaitteita on muuten erilaisia. Tää on yksinkertainen ja hyvä. Tässä meillä on vähän monimutkaisempiakin systeemejä. Mutta tämmösen kotipullotuksen tää on kyllä ihan erinomainen laite. Tässä olisi tää uusi. Kiitos. No niin. Nyt alkaa upota. Joo, toi menee todella hyvin. Kyllä. Tässä ei kauan nokka tuhise. Viimeisessä vaiheessa pullon kaulan ympärille laitetaan kapsyyli. Ei ainoastaan siksi, että pullo näyttäisi ammattimaiselta, vaan myöskin korkin kuivumista estämään. Esimerkiksi tämmöisen. Joo, saatavilla on oikeastaan kahdenlaisia. Just tämän näköisiä kapsyyleitä sekä sitten tällaisia, jotka yksinkertaisesti laitetaan tähän kaulaan ja sen jälkeen ne höyrystetään ja ne kutistuvat sitten itsestään, kun niitä tässä siististi pyörittelee. Joo. No sitten vielä etiketit, niinkö? Etikettihän on tämmösen komeen pullon kruunu. Tämä on muuten todella kauan. Teen juhlavalan sydänriemuiten. En viinijuontiani kadu. En ikinä, sillä viini jalostaa elämänkelpoiseksi ihmisen. Eli käytettäessä hyvänlaatuisia raaka-aineita ja viinihiivaa ja käsiteltäessä viiniä oikein käymisprosessin jälkeen ei ongelmia pitäisi esiintyä. Mutta joskus Murphyn laki astuu voimaan ja ongelmia syntyy. Ne voidaan kuitenkin yleensä ratkaista melko helposti. Suurin pulmien aiheuttaja voidaan myös yksinkertaisesti välttää. Kyse on epäpuhtaista olosuhteista. Vaikka keittiösi olisi tahdattoman puhdas, pieniä bakteereja ja itsepintaisia pöpöjä saattaa helposti ilmaantua. Siksi on erittäin tärkeää puhdistaa ja desinfioida kaikki välineet huolellisesti ennen käyttöä. Toinen ongelma on vääränlainen käyminen. Tämä oli yhteen aikaan viinivalmistajien suurin ongelma, mutta nykyään saatavilla olevat hiivat ovat kehittyneet huimasti. Normaalisti hiiva käy iloisesti alusta siihen asti, kunnes sen tehtävä on suoritettu, eli sokeri on muuttunut alkoholiksi. Mutta joskus käyminen loppuu ennen kuin prosessi on päättynyt. Syynä käymisen pysähtymiseen voi myös olla se, että sokeriliuos on lisätty liian myöhään ja hiiva on päässyt kuolemaan sokerin puutteeseen. Tai sitten astiaan on lisätty liian kuumaa sokerilientä, joka on tappanut hiivasolut. Jos hiivasolut ovat kuolleet, voidaanko silloin tehdä enää mitään? Onneksi on kehitetty restart-hiiva, joka sietää viinissä jo olevaa alkoholia. Lisätään vain restart-hiivaa ja kappas vain, viini alkaa taas käydä. Ei siis pidä kaataa liian kuumaa nestettä viinimehuun. Myös ylimakeus voi olla ongelma. Monet aloittelijat ovat huolissaan siitä, etteivät ole laittaneet tarpeeksi sokeria ja ylisokeroivat viininsä tai luulevat saavansa aikaan enemmän alkoholia lisäämällä sokeria. Mutta hiiva saa viinin käymään vain tiettyyn pisteeseen saakka, joten jos nesteessä on yliannos sokeria, se jää sellaisenaan nesteeseen ja tuloksena on ylimakea viini. No, voiko sille tehdä mitään? Jotkut pitävät makeasta viinistä. Sitä voi käyttää koktaileihin tai sitä voi sekoittaa kuivaan viiniin. Taas kerran harjoitus tekee mestari. Sakkainen viini on myös eräs ongelmista. Tämähän ei vaikuta makuun, mutta se saattaa vaikuttaa visuaaliseen nautintoon, loukaten viinintekijän ylpeyttä, kun vieras pitää lasia valoa vasten. Sakkaisen viinin syynä on yleensä väärä käsittely tai kärsivällisyyden puute. Dekantoi sakkainen viini ennen tarjoilua. Ja mitäs se on? Dekantoiminen tarkoittaa yksinkertaisesti sitä, että viini kaadetaan varovaisesti toiseen pulloon tai karahviin, niin että sakka jää pulloon ja saamme kirkasta viiniä. No niin, jo riittää hei puhe ongelmista. On paras, ettei siirrä pikareita. Pois syrjään, ne on kädenkoristeita. Vaan onnelliseksi itsensä juo, ettei päin selvin olla, eikä juopuneita. Entäpä nautinnot? Olen nimittäin aina pitänyt viinillä maustetuista ruuista. Voimmeko siihen tarkoitukseen käyttää myös kotitekoista viiniä? Totta kai. Monet kastikkeet, liha- ja kalaruuat hyötyvät viinistä ja kotiviiniä voi käyttää ruoan valmistukseen kaupasta ostetun viinin tapaan. Muuten olen kuullut, että kotiviiniä voi sekoittaa keskenään ja kun sen hyvin tekee, niin voi saada vieläkin maistuvampia viinejä aikaan. Aivan.
Kotiviinin sekoittaminen on muualla hyvin yleistä. Esimerkiksi roseviiniä saa sekoittamalla valko- ja punaviiniä. Jos viini on liian kuivaa, se paranee heti, kun siihen lisää makeampaa viiniä. Mahdollisuudet ovat rajattomat. Eri viinilaatujen sekoittaminen on hyvin mielenkiintoinen harrastus. No voisiko kotiviiniä sitten käyttää booleissa tavalliseen tapaan? Totta kai. Voisimmekin tehdä heti tämän jälkeen meidän omasta portviinistämme boolia. Mm-hmm. Otetaan pullo, tätä meidän viiniä, puoli pulloa valkoista rommia ja pari litraa siideriä tai virvoitusjuomaa. Koristeeksi voidaan laittaa hedelmiä. Enpä olisi uskonut, että kotiviinin tekeminen on näin mielenkiintoinen ja monipuolinen harrastus. Kyllä, tässä voi käyttää omaa luovuuttaan puhumattakaan siitä, kuinka edullinen tämä harrastus. Ja viinin valmistaminen on yllättävän helppoa, eikä se ole edes kovin työlästä. Niin, olen laskiskellut, että yhden viinianoksen tekemiseen tarvitaan ainoastaan 4 työtuntia, jos tätä nyt työksi voi sanoa. Ohjelmamme alkaa lähestyä nyt loppuaan. Toivotamme teille antoisia hetkiä uuden harrastuksen parissa ja muistakaa viinintekijän 2 kultaista sääntöä. Puhtaus on puoli juomaa. Ja maltti on valttia. Niin. Heipä hei. Hei. Ja jos ukun kuolen tomustani luo, valaja ruukun, josta joku juo, oi ikuisesti siinä virratkoon suloisen viinin ehtymätön vuo.